Tuutko lahja tänne? Tuun. Etkö tuu? No mä lausun teille runon. Kun uskova kohtaa uskovan, luona Raamatun ja ristin. Silloin parannuksesta puhutaan. Jeesus tulee pian, niin luvataan. Veljekset valvovat sysimustaa yötä. Jeesus seuraa, kun veljekset tekevät työtä. Pian toinen otetaan. Pian toinen jätetään. On tullut aika. Karitsan häiden. No niin. Sen pituinen se.